Hypätkää kyytiin. Matka jatkuu. Hyvää iltaa. Tämän ohjelman ensimmäinen jakso on omistettu 3 koiralle. Ihminen pelasti, ihminen surmasi ja 3. kertomuksessa koira aiheutti tietämättään emäntänsä kuoleman. Minttu putosi edellisaamuna, tuossa vähän ennen 8 sohvan käsinojalta alas lattialle. Ja siinä kävi niin pahasti, että se löi päänsä ja joutui shokkiin mä hänet sieltä sitten nostin sängylle ja totesin, että hän oli kuollut. Ja siinä tietenkin vähän hätääntyi semmoisessa tilanteessa, kun tämmöinen nuori kaveri on vähän aikaa ollut. Ja en mä tiedä, mitä siinä sitten muutakaan olisi oikein voinut tehdä, niin mä rupesin sitten sitä elvyttämään. Ja annoin vähän sydänhierontaa ja tekohengitystä tuosta pienestä nenästä. Ja muutaman minuutin ja totesin, että pumppu lähti uudestaan käymään. Sitten lähdettiin kiireen vilkkaa. Tuossa lähistöllä on semmoinen petveteläinlääkäriasema ja mentiin sinne. Koko automatkan ajan niin minä sitten edelleen jatkoin sitä tekohengityksen antamista. Ja sitten siellä otettiin meidät hyvin vastaan. Mä laskin Mintun siihen pöydälle ja sanon, että tämä oli 5 minuuttia sitten kuollut, että nyt on pikkasen hengenkipinää saatu takaisin, että tämä jotain pitäisi tehdä, ja se otettiin välittömästi sinne sitten toimenpidehuoneeseen, jossa todettiin, että henki vähän kulkee ja sydän huonosti lyö ja shokkitila on tämän sitten aiheuttanut, kipusokki nähtävästi, ja pistettiin sitten tiputukseen ja muutaman tunnin päästä sieltä sitten ilmoitettiin, että on sen verran vironnut, että voi hakea kotiin, ja tässä sitä sitten ollaan. Ja suusta suuhun elvytti. Suusta suuhun, juu, kyllä. Ei siinä oikein paljon vaihtoehtoja ollut. Minkälaista se teknisesti on puhaltaa noin pientä eläintä? Siinä pitää olla vähän varovainen, että jos sitä, ettei puhalla puhki. Nenästä kiinni vaan sitten kädellä koittelin tuosta rintalastasta, että sinne ilma meni perille ja tämä jatko on vaikea, mä en oikein muista, mutta sanotaan nyt varmaan sinne 5 minuutin kieppeillä ehkä sitä tuli harrastettua. Ja lopputulos on tässä näin. Kaikki hyvin ja onneksi poliisitkaan ei matkalla huomannut, että kun mä siinä tekohengitystä annoin, olisivat pian luulleet, että mä puhun salaa kännykkään ja keskeyttäneet kiireellisen matkalta. Sehän oli meille täydellinen perheenjäsen ja varsin vanhempana, kun se oli täällä. Se oli kaikkien ihmisten ystävä. Se oli meille niin kuin täydellinen perheenjäsen, niin kuin voipi vain olla. Mitä silloin tapahtui, kun Jehu joutui ennen aikojaan koirien taivaaseen? Oltiin aamulenkillä ja 2 poroa hyökkäsi eteen ja vyö katkesi, jossa koira oli kiinni. Ja porot meni eellä. Suurin piirtein 8 kilometrin matkan ja menivät porotarhalle ja koira meni siihen perässä. Ja siihen ne jäljet sitten loppui semmoisen umpihankkeen ja sen jälkeen jälkiä ei löytynyt. Kysyittekö porotarhan pitäjiltä, oliko koiraa näkynyt ja mitä koiralle oli tehty? Se mulle vain sanoi, että ei pidä tulla suutaan soittamaan eikä keljulemaan. Ja sitten vielä ovennaista ja oikein sanoi, että luuletko, että löydät mitään? Ja tämä oli se tarina. Onko muitakin koiria kadonnut samalla tavalla, että kun ne on saanut porosta vainun, niin ne on kadonneet jälkiä jättämättä? No, en tiedä jälkiä jättämättä, mutta tuossa Hoikankylällä on serkkupoika soitti ja hältä oli, hänen koira löytyi ammuttuna, että niitä on hävinnyt. Ja tuota Moisiostahan oli kuulunut sitä metsäautottiin päästä 2 räväkkää laukkausta kiväärillä. Sitten oli poromiehen auto oli tullut vauhdilla pois siitä ja
Tämä pystykoira löytyi seuraavana keväänä 2 kilometrin päästä Isontien varresta, että se oli niin kuin auto alle jäänyt. Lavastettu onnettomuus. No, nähtävästi. Siinä on kuulemma, jotka on sen porotalon lähelle koirat mennyt, niin minä olen vasta kuullut tämän nyt jäljestä, niin ne on kaikki ammuttu. Kun ihminen surmataan, siitä käytetään sanaa murha tai tappo. Mikä teko on, kun se kohdistuu koiraan? No, se näkyy lehtiin mukaan olevan vain vahingon teko. Että poliisi käyttää ja lehissä käytetään tämmöistä. Montako hirveä? 24 hirveä. 9 viime syksynä. Jehusta oli lehdissä monia muistokirjoituksia. Oli kuin suuri taiteilija, olympiavoittaja tai valtiomies olisi kuollut. Mitä Jehu meille opettaa? Ainakin sitä suvaitsevaisuutta opettaa. Että se ei koskaan ärhänyt kellekään eikä mitään. Että ja sitten uskollisuutta, että se oli sitten... Ja jos perheenjäsen voipi olla mukava kotona, niin se oli tosiaan niin semmoinen. Ja sen kanssa kaikki pärjäsi. Ja kyllä me itkettiin sitä. Mulla tuli kyynelet silmiin nytkin. Me kyllä emänä kanssa itkettiin sitä koiraa. Onko sua ikinä purrut tai raapassut koira? On. Koiran omistajana minä sanon, että ne suukottelee mua päivittäin monta kertaa, eikä koskaan pure. Farkut oli hyvät, koska ei mennyt sitten läpi tuosta takapuolen kohdalta hampaat. Että naarmu tuli ainakin. Joo, kyllä se taitaa olla vieläkin. 70 vuotta sitten, kyllä se vähän näkyy vielä. Joo, naarmu, ja silloin kun koira oli pentu, niin silloin kyllä. Housun lahkeisiin tullut jotain repeytymiä, mutta ei sen kummempaa. Onko teitä koskaan purrut tai raapinut koira? On. Tää on naarmuja tullut? On. Ei ole mitään pahoja, naarmuja vaan. Have you ever bit by a dog? Yes. Was it bad? Bad enough. Ihan semmonen ohikulkureissu ja koira hyökkäs pihalta kimppuun. Oikein kunnon jälki jalkaa nyt. Säilyy vielä vuosikymmenien jälkeen semmonen kipu, kun kuulee koiran närinnän. Niin... Raapassu, ehkä on raapassu ja tytärtä on kyllä purru oikein pahasti. Ei ole purru eikä raapassu, mutta silti mä pelkään koiri. Onko teet koskaan purrut tai raapinut koira? On. Oma. Naarmuja ootte saanut? Joo. Kuin niin. Mitä liittyy? Millä tavalla koirasta tuli sisarenne kohtalo? No, siskolla oli 4 samoja eri koiraa ja ne oli sillä niin kuin perheen jäseniä, nukkui samassa sängyssä. Ja, mutta sitten niistä yksi oli semmoinen, joka hyppi niin kuin ne koirat iloisesti joskus hyppii. Ja, no sitten yksi sattui joskus tästä reidestä raapaseen kynnellä. Ja, noin viikon päästä illalla myöhään, niin siskoa vilutti vähän niin kuin olisi lunssa tulossa. Ja, mutta sitten aamuyöllä rupesi oireet paheneen ja... Ja sitten alkoi puhua sekavia ja sitten siskon mies soitti minun vaimolle, kun vaimolla on vähän sairaanhoitokoulutusta. Ja sitten ne päätti, että ambulanssi ja terveyskeskukseen ja sisko vietiin sinne ja sieltä sitten välittömästi Tampereen keskussairaalaan ja teho-osastolle ja viikon päästä kuoli. Mihin kuoli? Koiran suussa on sellainen bakteeri, että kun se joutuu ihmisen verenkiertoon, niin henki pois. Sitäkö ei voi ennakoida, että on saanut tämmöisen tartunnan? Ei, eihän sitä voi, kun tämä on niin paljon harvinainen, niin kuin noin 10 Suomessa siihen vuoden aikana kuolee. Niin ei sitten ole minkäännäköisiä oireita ennen kuin sitten viikon päästä alkaa tämmöisellä vilutuksella, mikä on ihan niin kuin joku flunssa olisi tulossa. Tämä oli mulle ihan uusi asia. Mä en koskaan kuullut, että koiran suussa voisi olla tappava virus tai bakteeri. Niin, no monethan sanoo, että koiran suu on niin puhdas ja kun tulee haavakin, niin sitten annetaan koiran nuolta sitä haavaa, että se paranee nopeammin, mutta se on aika vaarallinen homma se. Eikä siitä tiedä, ei kaikki lääkärikkään tiedä, että on olemassa tämmöinen bakteeri koiran suussa. Siis ei ollut mitään keinoa pelastaa sisarenne henkeä? Ei.
Eihän nyt kun mennään terveyskeskukseen, jos hän olisi vaikka silloin illalla viety, että viluttaa, niin eihän kukaan lääkäri tunnista, että sinne voi olla tämmöinen kysymyksessä. Ei sitä oikeaa hoitoa osata aloittaa tarpeeksi aikaisin. Ja sitten kun oireet on semmoiset, että sen pystyy tunnistamaan, niin sitten se on myöhäistä. Mikä se tällainen salakavala tappaja on? No, kapnosytofaaga on bakteeri, joka elää pääasiassa eläinten, esimerkiksi koiran, suun limakalvoilla ja hampaiden pinnalla. Se kuuluu koiran normaaliin floraan, mutta joutuessaan ihmiselimistöön, toisin sanoen päästessään ihon ja limakalvojen läpi, niin se voi aiheuttaa vakavan verenmyrkytyksen ihmiselle. Pitääkö raapaisun tai pureman selkeästi vaurioittaa ihoa, jotta bakteeri pääsee ihmiseen? Periaatteessa asiaan näin bakteerit, niin kuin tämä, ei pysty meneen terveen ihon läpi. Miksi kertomuksemme Maire kuoli, vaikka hän ehti hoitoon? No, tälle bakteerille on tyypillistä aiheuttaessaan verenmyrkytyksen voimakas hyytymishäiriö ja monielinvaurio. Ja tällaisen oireyhtymän syntyessä, joka voi syntyä tunneissa, niin kuolleisuus on hyvässäkin tehohoidossa jo yli 70%. Montako kuollutta vuodessa? Niitä on muutama vuodessa, kun näitä on vaihdellen alle 10, mutta 5 molemmin puolin ja muutama niistä kuolee vuosittain. Suomessa tilastoidaan noin 50 000 koiranpurematapausta vuodessa. Kaikkiko 10 000 purrut ja raavitut nyt heti piikkiä ottamaan, ettei aamulla heräisi kuolleena? No, tämä on mahdotonta, että kaikki voisivat hakeutua hoitoon. Nykykäsityksen mukaan noin 85% ei hakeudu ollenkaan lääkärin hoitoon. Perusperiaatteena mielestäni voidaan pitää sitä, että jos on selvä koiran purema, joka on mennyt hampaan kudoksiin muutamankin millin syvyyteen, niin tällainen ehdottomasti kuuluu terveyskeskukseen, jossa arvioidaan jäykkäkouristusrokotuksen tarve ja aloitetaan ennaltaehkäisevä antibioottihoito. Ja näillä toimenpiteillä riski putoaa käytännössä nollaan. Jos on aivan pinnallinen raapaisu, niin näissä useimmiten riittää pelkkä haavan puhdistus kotona.